Ihanaa, kun on vielä illallakin valossa. Otettiin energiajuomat matkaa ja lähdetään ajamaan tälle iltaa kohti. Mitäs me mennään? Tanko. Mä tykkään, kun täällä takanakin on tällainen. Mikä siellä on? No tää. Joo, me ostettiin uusi auto, niin Markus fiilaa tätä kattoluukkuun tosi paljon. Joka kerta sama, me kuunnellaan täällä musaa, Markus kuuntelee omaa musaa. Ei kelpaa auton musat. Vai mitä? Halo? Häh? Ei kelpaa auton musat vai? No mitä sä kuuntelet, Maaku? Ette te vanhukset ymmärrä. Jatketaan me meidän hyvää musiikkia. Miksi sä oot tullut kyytiin? No, mä oon siellä tullut vielä jarrut joukkuun. Mä luulen, että se on poli. Ai siellä on joku tekee näin. Kyyti saa tästä. Se on varmaan Turkuun menossa. Se oli rekku selässä sun. Se on Turkuun menossa. No ehkä se on potkittu ulos autosta, sillä on ollut joku vihainen muija siinä. No mä veikkaan, että se saa sitten. Veikkaatko? Kyllä ainakin. Mä aloittaisin, jos mä etin sen Markus, kun sä oot sillä aina hirveesti random tyyppejä kyynissä, kun sä oot kaikki liftarit kyynissä. Älä. Huumeerityyppi. Niin, et sillä ois koko auto täynnä liftareita. Ei mitään. No miksi sulla on mukana rahaa? Bisnesmiehellä pitää olla. Tän mä löysin tänään koulusta. Nää kolme. Löyty äitin lompakosta. Ai niin, ne on niitä sun ruokkimahoja. Niin, niitä löytyi mun rahoista. On mun nuva. Teillä pitäisi olla vielä kukkia tossa korissa, Vilja. Voi lähteä naissiin. Pojat lähtee naisiin. Ei nyt pitkälle pötkin. Eikö mä juoksen? Eikö mä kytiin nyt? Joo! Niin. Sieltä tulee todellinen luhan näisiin. Hei! Jalat levälleen! Levit sitä. Mä voin tulla keskellä teitä molempia. Ei se mitään. Ottakaa, älkää vielä ruvettu notkua. Irti sieltä pukista. Niin on täällä! Aa, minkä kynnet sulla. Sä raapasit mua suoraan. Sä olit siellä. Mikä? Hyvä pojat! Lähdetään! Voisin seuraavaksi näyttää Yankee Yardilta saadut vaatteet tässä kuussa. Mä laitan tähän ton alekoodin taas, niin hyödyntäkää ihmeessä. Jos teette yli 50€ tilauksia, niin saatte sit siitä sen 15% pois. Mut joo, nämä vaatteet me saatiin tässä kuussa sieltä. Äidillä ja pojalla on tää fotosuudit meillä. Okei, okay, no toi on hyvä, pidä päätä tolleen. Kyllä tästä tulee tosi hyvä. Kuuluuko? Halo? Kuuluu sun päätä? Pääsin kävellä perille. Joo, älä sinne kävele.
Sindra. Sindra halusi itsellensä hampurilaissaterian. Sitten se ei tykännytkään hampurilaista, siirsi sen äitille, joka otti sen hyvin tyytyväisenä vastaan. Nyt se ei halunnut tanskalaisiakaan. No niin, nyt tultiin tänne meidän hotellille. Ja se, mitä sä teet? Rentoudu. Tämä oli ainoa hotelli, mitä oli vapaana koko Hangosta. Niin otettiin sitten tää vikahuone. Näköjään on kova kysyntä täällä. Mut joo, nyt aletaan laittautumaan. Tässä on mun siskon synttärilahja. Se täyttää 18. Tänään me ollaan menossa mun äitin luokse. Se pitää synttärikekkerit siellä. Mä ostin mun siskolle tämmösen Victoria's Secretin klutsin. Mun mielestä on tosi söpö varsinkin ton ikäiselle. Se näyttää teille vähän paremmin. Tää pitäisi olla jossakin semmonen tupsu. Tossa. Eli tämmönen. Tämmönen klutsi. Ja sit mä ostin sille vielä Victoria's Secretilta pari tämmöstä. Party maskin ja sitten tämmönen selfie skinin maskinni. Täällä on ihan täydellinen ilma. Täällä on +15. Tekis mieli jäädä vaan loppupäiväksi tähän ikkunan eteen seisomaan. Kun sä tulet sukujuhliin ja siellä on 10 vaippaikasta lasta. Mitäs te? Onks teilläkin vaipat? Hyvä. Osaako William soittaa? Etkö? Mä menin ihan sekaisin niissä, kun mun tapainella niinku näitä. Joo. Eikä aina ole. Luulis ammattilaisen tietävän. No hei, vanha vaarevitto. Vanha juo. 10 vuotta sitten ollut baarimikko, niin ei tämmöset enää luonnistu. Mä en näytä sitä, että on ikinä nähnyt skumppapullan avautuna. Tää oli lame shit. Mä odotin jotain huikeeta mun YouTube-videolle. Jep.